Manchester Cityn hyökkääjä tähden Gabriel Jesusin läpimurto seurassa ei ole ollut helppo. 20-vuotiaalla brassilla on takana kahteen kauteen kaksi pahaa loukkaantumista, jotka pitivät nuorukaisen kuukausia sivussa. Jesusin tuorein polvivamma uuden vuoden aattona piti pelaajan yli 2 kuukautta sivussa. Hyökkääjä myöntää loukkaantumisen pelon olevan hyvin vahva, kun olet pelissä, ajattelen vain sitä edellisen ottelun loukkaantumista, vaikka et haluaisi, sinussa on pelkoa, uskon pelaavani edelleen pelon kanssa. Pelkään edelleen, että loukkaantuisin uudestaan, Jesus kertoi Daily Mailille. Jesus palasi viime viikonloppuna Cityn avaukseen ensimmäistä kertaa vuodenvaihteen polvivamman jälkeen. Brasilian maajoukkuemies on vahvasti ehdolla ensi kesän MM-kisoihin. Jesus tuntee pääsevänsä vähitellen pelostaan irti. Kun pelaat enemmän ja enemmän, se pelko häviää ja pääset pelaamaan omaa peliäsi. Fyysisesti tunnen voivani hyvin, City-hyökkääjä summasi, seuraa meitä myös somessa, Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä ja lisää Snapchatissa Suomi Fut.